Moikka ja tervetuloa tämän Paldea Evolved Booster Boxi avauksen part 3, eli viimeinen osa, kun täältä otetaan viimeiset 12 boosteria, ja näin on mun ensimmäinen Paldea Evolved Booster Boxi avattu. Part 1, part 2, aivan huikeet vedot, kannattaa käydä kattona, jos ette ole vielä kattonut niitä, ja nyt lähdetään avaamaan, mä vielä lasken nää 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, eli oli oikein määrä boostereita tässä Booster Boxissa. Lähdetään siis avaamaan 12 kappaletta mun viimeiset Paldea Evolved Booster tästä boosterboxista. Ja toivotaan, että täällä tulee jotain hyvää. Eiköhän ruveta avaamaan. Ui, mitähän täältä vielä voisi niinku tulla? Part 1, part 2. Todella hyviä vetoja. Aika paljonkin on tullut vetoja. No Illustration Rareja. Niitä on tullut vasta yksi. Toki se oli tosi hyvä. Tykkäsin siitä. Mutta ainakin toinen olisi kiva saada. Ehkä jopa kaksi lisää. Mutta katsotaan, mitä täältä nyt oikein tulee. Mitä se Paldea Evolved mulle haluaa täältä antaa? Lähdetään katsomaan, jos mä vaan saan tämän boosterin auki. Näin. Siitä koodia vesi. Ei. Sitten Ludisk. Snover. Fletchling, Voltorb, Pingurchin, Sveilous, Mousehold, okei, okay, Treverse. Sitä saa mitä pyytää. Sieltä tuli Illustration Rare ja vieläpä todella hieno sellainen Paldean Tauros. Niin tyylikäs, mun pitäisi ostaa tää kyllä vielä japaninkielisenä tähän kylkeen, se olisi tosi kivan näköinen. Oliko täällä muuten jotain muuta? Ei, Velutsa Holo. Erittäin hienon näköinen Tauros Illustration Rare. Mikä aloitus part kolmoselle? Ehkä tää meinaa sitä, että myöskin tässä viimeisessä osassa me tullaan saamaan erittäin hyviä ja paljon vetoja. Ja ei muuta kuin hyökätään... Totta kai. Pelle Krokotiili boosterin kimppuun. Ja sieltä koodia noin sähkö... Ei kun lehti. Olisiko täällä jotain Marill? Mankey, Delibird... Traineri, Oranguru, Electrode, Grafajai, Tandemous Reverse, Practice Studio, Treverse ja Mato. Mato Holo. Seuraavan kimppuun boostereita vielä riittää. Mukava määrä toivottavasti. Mä haluaisin kyllä nähdä vielä yhden Illustration Raren. Et sit ois niinku kolme tullut tästä boksista, mut onkohan se mahdollista, että ois vaan kaksi per booster boksi. Tuntuu jotenkin tosi vähältä, varsinkin kun tässä setissä on mun mielestä joku tyyliin 30 noita tai jotain. Tandemous, Sprigatito. Dudunsparce, Passimian, Gorming Knight, Tinkatink Reverse, Pavmi Reverse ja Rapska Holo. Mä ainakin luulen, että mulla on varmaan tullut jo kaikki holot, että mulla niinku on ne kassassa. Tota matoa mulla ei vielä ollut, mutta nyt mä luulen, että mulla kyllä niinku on kaikki. Ellei täältä tuu joku yllätysholo jostain, mitä mä en ole vielä saanut. Sekin voi olla, kyllä. Mä en yhtään muista, että mitä kaikki holoja tässä setissä on. Sähkö, ei ku psyki. Ja sieltä katsomaan Pavmi, Larvitar, ups, vähän olemassa, Deino. Sandygast, Knucklestack, Traineri, Corvisquire, Misdreavus Reverse, Tinkatink Reverse ja... Pikkunen Pallero EX, Bellibolt EX. Tää Pokemon on niin tyhmän näköinen. Seuraavaa boosteria, se Bellyboltin, se Full Artti. Se vasta onkin hölmön näköinen, kun tuossa normi EX on Pokemon sille oikein kunnolle, jos vesi niin kuin nää. Mut siinä Full Artissa siis se on niin hölmön näköinen. Waterel, Tinkatink, Shrude. Bombardier, Flamigo, Tauros. Ai, tässä on kolmaskin Tauros. Tässä on se vesi, sit on se tuli ja fightingi. Mä en tiennyt, että tässä on myös fightingi. Onkohan täällä niinku vielä jotain muitakin Tauroksia? Waxly Reverse. Superior Energy Retrieval Reverse. Ja viimeinen. Miuscarada EX. Ja normi EX. Todella tyylikäs. Mulla ei vielä oo tätä. Mulla itse asiassa nyt näistä startereista puuttuu se Ankka. Mikä se nimi oli? Kuakuaval? Kuakuaval? Tai joku semmonen. Se todella hölmön näköinen tanssiva Ankka. Seuraavan boosterin kimppuun tän jälkeen taitaa olla YKK4V. 6 boosteria vielä. Eli hyvin on vielä aikaa saada jotain hyvää täältä. Sieltä lähdetään katsomaan Tadbulb. Girafarig, Great Ball, Rellor, Arctibax, Giacomo, Talonflame, Quaxwell Reverse, Deino Reverse ja... Tätä mä en muuten vielä saan. Mä sain reversenä tän, mutta mä en ole tätä holoversioa mun mielestä saanut tästä Gyaradoksesta. Erittäin tyylikäs. Ai niin, ja oliks tässä...
setissä, ei kun se Mewtwo, se hieno Mewtwo-olo oli siinä 151 setissä, mikä on tulossa myöskin enkkuna loppuvuodesta, tai itse asiassa se tulee syyskuussa jo mun mielestä. Nythän on muuten niinku tulossa elokuussa muistaakseni se Obsidian Flames, tai joku semmonen oli se setti, missä on se tosi hieno Elite Trainer Box, missä on Charmander, siinä on se hieno Charmander promo, ja sit syyskuussa on tulossa Pokemon 151, mikä on niinku, ne tulee peräkuukausina, joten mä en tiedä, ehkä Obsidian Flames, jos ainakin se ETB on niin ihan pakko hommata sen promon takia, ehkä booster boxi vai teeks mä sit silleen, että mä säästelen rahoja ja pamautan oikein kunnolla siihen 151, että niinku sitä saisi, siihen on tulossa tosi paljon tuotteita, Ultra Premium Collectionia ja mitä kaikkea, siis ihan hullu setti, että mä luulen, että mä varmaan säästelen vähän siihen, ja mä luulen, että varmaan aika moni muukin tekee silleen, mikä ehkä tekee Obsidian Flames setistä jossain vaiheessa sellaisen ehkä halutun setin, koska se tullaan unohtamaan tässä. Mä luulen, että käy silleen, toki voihan se olla, että ihmiset ostaa vaan molempia niin kuin ihan yhtä paljon. Mutta mä jotenkin veikkaan, että porukka kyllä säästelee siihen 151, mutta ainakin se Obsidian ETB on ihan pakollinen. Teekö mä jo energia? En mä tiedä, mä en uskalla, jos siellä on jotain hyvää. Shinx, Nymble, Skibloom, Dendra, tulkaas vähän alaspäin, Palossa on Wigglytuff, Reverse, Lumineus, Energi. Tää ei oo niinku trainer, elikkä tää ei oo Traverse, vaan tää Energy, elikkä tää on Trenergy. Joo, ihan sama. Ja Viivalholo. Ja siellä oli se energia. Okei, eli mä en tehnyt sitä. Elikkä tämä ankka, niin mä tarttisin tästä sen normi EX. Mun mielestä mä en oo sitä saanut. Mä oon saanut 2 niitä pellekrokotiileja ja äsken tuli tuo Myskarada. Mun mielestä mä en tuota ankkaa vielä saanut, joten se olisi ihan kiva. Larvitar, Mapostiff, Quaxwell, Saguaro, Jet Energy Reverse, Slakotti Reverse, ja Velutsa Holo, juupa juu, mehän saatiin tää jo. Tämän boosterin jälkeen on vielä 3 boosteria. Saataisko täältä vielä jotain? Siitä koodi, lehti. No niin, täällä on jotain, täällä on pakko olla jotain. Meni energia oikein, joten lähdetään kattoo. Getodle, Shroudle, Phalanx, Jigglypuff, Palossand, Raichu, Gotitelle, Vatrel Reverse, Luvdisk Reverse, ja mä ihan unohdin, että tässähän on näitä valkoisia Full Art Terra, mitä onkaan. Fortress EX Terra Full Artti. Taitaa olla, tai jotain semmoista. Mun mielestä, joo, ehkä näitä sanotaan Terra Full Arteiksi. Tää on niinku, kahden, onks toi kultainen vai hopeet? Mä en tiedä, miksi näitä niinku silleen virallisesti sanotaan, mutta Terra Full Artti. Erittäin tyylikäs, vihreä, sopii aika hyvin ton valkoisen kanssa, tosi kivan näköinen. Ai että, tässä setissähän on ainakin Slowking ja joku muu. Tässä oli 3, muistaakseni näitä. Mikähän se yksi oli? Mä en muista. Jättäkää kommentti, jos muistatte sen. Dedenne, koska siitä me saatiin se normi EX terana, joten siitä on todennäköisesti myös toi Full Art, eli Dedenne on vielä. Lehti, taas ei, kun sähkö. Kotita, Moschief, Wingull, Pineco, Floragato, Quaxwell, Traineri, Noibat Reverse, Floragato Reverse ja Slaking Holo. Ei, tääkin on muuten uusi holo. Eihän mä oon saanut sitten. Joopa joo, montahan holoa täällä oikein on ja montahan mulut vielä puuttuu. Mä luulin, kun mä oon saanut noita niin paljon, että mä oisin saanut jo kaiken. Mutta ilmeisesti en, täällä on vielä näitä holoja, vaikka kuinka paljon mä saan tätä boosteria auki. Noin, kiitos. Koodi, lehti, ei, vaan Metal, Super Rod, Luvdisk, Snover, Fletchling, Toxicroak, Oranguru, Electrode, Wooper Reverse, Sprigatito Reverse. Toinen Slaking Holo, mitä? Last Pack Magic! Last Pack Magic! Saadaanko täältä jotain? Voiko täältä vielä tulla jotain? Tää on nyt koko boosterboxin viimeinen sähköenergia. Boosteri, Tarountula, Murkrow, Misdreavus, Sneasel, Brambleghast, jotain sellaista. Miksi on niin vaikeita? Toxicroak, Crocalor, Tyranitar, Grafajai ja viimeinen! Okei. Okay. Holo, mutta se on Mimikyy-holo. Mä otan ihan koska vaan Mimikyy-holon. Tää on niin hienon näköinen. Ja siinä oli kokonaisuudessaan tää boosterboksi. Katsotaan nyt nopsaa läpi vielä, että mitä täältä oikein tuli, mutta mä kyllä sanoisin, että tää viimeinen osa ei ehkä ollut ihan niin hyvä kuin part 1 ja part 2. Toki kun niissä molemmissa tuli Special Illustration Raret, niin totta kai ne oli silloin hyviä. Toki täältäkin tuli kivoja kortteja, mitä mulle puuttuu, joten no, katsotaan äkkiä läpi, mitä kaikkea täällä oli. Mimikyy-holo, näissä holoissahan nyt tuli tuplia, esimerkiksi tässäkin tupla, niin Slaking. Velutsaakin täältä taisi tulla 2 Weavile, Gyarados, Rapska, Mato. No tässä on tää toinen Velutsa. Ja sitten normi EX:nä Myskarada EX, Bellibolt EX,
ja niitä Terafularti Fortress ja sit viimeisenä oli vielä Paldean Tauros. Mä oon jotenkin tosi yllättynyt, että näitä normi Illustration rareja tässä setissä, tai siis tässä setissä niitä on paljon, mutta tässä booster boxissa oli vaan 2. Vaan 2, miten voi olla? Niinku mun mielestä kyllä oikeesti, kun näitä on tässä se joku yli 30 vissiin tai jotain tommosta, niin saisi olla vaikka 4 niinku tommosta normi Illustration rareja per boxi, koska joutuu ostaa ihan sikana booster boxeja, jos haluaa niinku avata ne kaikki. Ja sit kun ne on irtonakin niin kalliita, niin jotenkin ehkä vähän hölmö, mutta no, en mä tiedä. Kiitos, katsoitte videon. Kiitos, jos olette kattonut kaikki osat tästä part 1, part 2 ja tää part 3. Mitäs mieltä olitte tästä booster boxista? Mun mielestä kerrankin oikeesti ihan älyttömän hyvä booster boxi, koska on ollut niitäkin bokseja, mitä mä oon avannut, jotka on ollut ihan surkeita, mutta tää oli nyt tosi hyvä. 2 special illustration rareja, ties kuinka monta normi EX, pari full artia, vaan 2 illustration rareja, mutta toisaalta mä sain 2 special illustration rareja, joten ehkä se vähän hyvittää sitä. Jättäkähän kommenttiin, mikä on ollut teidän mielestä kaikista näistä korteista, mitä nyt ollaan näissä 3 osassa saatu, niin teidän lemppari. Mun on kyllä sanottava se Grusha special illustration rare, se oli mun 6-kortti, ja mä oon niin iloinen, että mä sain sen. Mun mielestä se oli kaikista hienoin, mitä saatiin, mun lemppari. Mutta jättäkää tosiaan kommentti, mikä oli teidän lemppari. Kanava tilaukseen, kello päälle, niin saatte ilmoituksia tulevista videoista, tykkäystä videolle, ja me nähdään sitten seuraavassa videossa. Ei muuta kuin moi!